Good morning. Oh, wait, I was gonna speak Finnish today. Hyvää huomenta. Let's try this again. So I decided to do like a Finnish episode today. So I'm gonna speak more Finnish to you and I will put subtitles in it. So, because obviously not all of you will understand Finnish. Eli siis hyvää huomenta. Tänään on päivä numero 126 ja me nukuttiin viime yö shelterissä. Mä en tiedä mikä on shelter suomeksi. Vähän niinku laapu. Niin semmosessa shelterissä ja siellä ei ollut ketään muita, niin oli hyvä rauhallista nukkua. Ja se oli tosi uusi hieno shelter, niin ei ollut mitään niinku edes. Joskus niissä on ilmeisesti hiiriä tai jotain tämmöstä, mutta ei oo koskaan ollut silleen, että mä olisin nukkunut. Niin, wow. Sori, mä menen tämmösen esteen yli tässä samalla. Mut joo, nukuin hyvin. Ja tänään on vähän lyhkäisempi päivä, koska New Yorkissa on tää camping ban, niin sitten ei voi nukkua missä tahansa, ei voi telttailla missä tahansa. Niin joudutaan menee silleen shelteristä shelteriin tai valmiista telttapaikasta, niin kuin olemassa olevista telttapaikoista toiseen. Niin se on vähän hankala, niin joudutaan tekemään nyt tänään vähän lyhkäisempi päivä. Mutta eilen tehtiin pitkä päivä, niin ehkä se on sitten ok. Ja tänään on tosiaan sumuista ja pitäisi sataa ja mahdollisesti ukkostaa pitkin päivää, niin katsotaan millainen päivä tästä tulee. Mutta joka tapauksessa niin aloitetaan tämä vaelluspäivä tästä sitten. It's raining. We're walking very close parallel to a big road, so you can hear all the road noise. And oh, I was gonna speak Finnish. Sorry. I'll say the same thing in Finnish. Vettä sataa. Ja me kävellään tämmösen ison tien vierellä, tai siis samansuuntaisesti kuin toi iso tie, niin kuuluu kaikki äänet, autojen äänet sieltä. Ei lumikenkäillä tänään, mutta ilmeisesti täällä on talvella sitten niin paljon lunta, että voi lumikenkäillä, kun mä näin myös hiihtoladun, tai siis ladun pohjan ja autoille varoitusmerkki, että tästä saattaa mennä hiihtäjiä yli. Parvi isoja lintuja lähti lentoon, mutta se ei tänne näkyy tässä kamerassa. Kiivettiin korkeakolle vuorelle. Tää on Shenandoah Mountain muistaakseni tää vuori. Ja täällä on joku tehnyt tämmösen taideteoslipun. Jos mä oon päärapapuolella. Ups, finish. Kattokaa, miten kaunis kukka. Tässä on toinen niinku. Hei, tarkenna. Noniin. Ai että onpa nätti. En tiedä mikä hänen nimensä on.
Me pidetään tauko täällä shelterissä. Tää on aika erilainen. Täällä on kerrossängyt ja pöytä. Ja näyttää kirkon penkeiltä. Ja joku yrittää tulla katosta läpi. Aika hauskaa. Tommonen lepotuoli. Mä menen sinne. Mä en oo varma, että onko toi ihan totta, että Kazadin vuorelle on 760,4 mailia, mutta ainakin suurin piirtein semmonen määrä. Tuonne suuntaan. Ollaan kiivetty aika pitkälle. Tai pitkään. Ja tässä on näköala täältä. Ja matka jatkuu. Yeah. Okay. Nyt me kävellään vähän tietä pitkin pikku Blue Blaze, koska tuolla on tommonen deli, niin me mennään sinne lounaalle, koska me voidaan. Annetaan Deli Blazingin jatkua. Oho, alkaa sataa vettä. Ihaa. Is that better? Film this craziness. Oh, lightning. Yeah, we can go inside. Whoa! Got that on video. Okei, takas polulla. Sadekuuro ja ukkonen meni ohi. Ja aurinko paistaa taas. Niin matka jatkuu. Oi, olipas märkä pusko. Okei, matka jatkuu. Mennään sinne seuraavaan shelteriin, jonne ei oo kauhean pitkä matka. Top of Shenandoah Mountain. Yeah, I forgot. Look. What a big boy. You're an old tree. It's so wide. Huh. Wow, beautiful. Sato ihan kaatamalla varmaan 20 minuuttia. Ja nyt sade lakkas ja saatiin tämmönen tosi kaunis maisema. Ollaan lähellä leiriä. Enää ehkä puoli kilsaa. Mutta kattokaa miten kaunista. Päästiin perille tänne shelteriin. Tää on söpö. Tässä on näitä ripustuskoukkuja. Sitten täällä on tämmönen kaappi, missä on kirjoja ja pelejä. Ja tää on aika pieniä söpö. Rakennettu vuonna 1984. Aika lutunen. Jee, perillä. Yay, we made it. Yes.